sankarivainajien muistoa kunnioittain Lohjan seurakunta, Lohjan kaupunki. Sankarivainajien muistoa kunnioittaen lohjalaiset järjestöt, kaatuneiden omaiset, sotainvalidien veljesliiton Lohjan osasto, Lohjan seudun sotaveteraanit, Lohjan rintamaveteraanit, Länsi-Uudenmaan rauhanturvaajat, Lohjan reserviupseerikerho, Lohjan seudun reservin aliupseerit, Lohjan maanpuolustusnaiset, Länsi-Uudenmaan sotaorvot, Lohjan seudun patteri, Lohjan rotariklubi, Lohjan nummen rotariklubi, Lions Club Lohjan harju, Lohjan nummitytöt, Lohjan eräveikot. Kunnioitetut veteraanit, kaikki rintamalla palvelleet ja myöskin kotirintamalla olleet sotaarvot, hyvät seurakuntalaiset. Tähän itsenäisyyspäivään kirkkokäsikirja antaa monia eri raamatun tekstejä. Yksi niistä on viidennessä Mooseksen kirjassa luvussa 4. Katsokaa menneisyyteen. Ajatelkaa aikoja, jotka ovat olleet kauan ennen teitä, aina siitä saakka, jolloin Jumala loi ihmisen maan päällä. Onko missään taivaan alla tapahtunut mitään näin suurta? Onko mitään tällaista ennen kuultu? Tänään täällä sankarihautausmaalla me katsomme yhtäältä isänmaamme nykyhetkeen ja tulevaisuuteen, sekä toisaalta me katsomme menneisyyteen ja historiaan. Kun valmistauduin tähän hetkeen, luin sellaisen sota-aikana nuorena tyttönä olleen Eeva-Liisa Saastamoisen kirjan. Hän kirjoittaa kirjassaan muistoja ja menestystarinoita seuraavasti. Kauniissa keväässä alkoi leijua tummia pilviä, kun sodan varjo läheni. Aikuiset puhuivat kuiskaillen ja huolestuneena liikekannalle panosta. Jopa pelättiin sodan syttymistä. Pian alkoi kuulua, että miehet olivat saaneet kutsuja asepalvelukseen. Ikuisesti mieleeni jäi isän viimeinen lähtö. Isä seisoi vilja-aitan nurkalla, tiellä sotilaspuvussa polkupyörineen ja odotti äitiä, joka lähti saattamaan maantielle saakka. Isä katseli vakavana ja hiljaisena, ilta-auringon paisteessa kotipihaa, ja talon edessä seisovia läheisiä.
kun äiti tuli, isä heilautti kättään ja katsoi pitkään taakseen. Sitten he katosivat tien varressa kasvaneen pihlajan taakse. Tuosta hetkestä alkoi nuoren tytön pitkä odotus, isän kaipuu. Saman kaipuun jakavat lukuiset muut sodassa läheisensä menettäneet. Osa kaatuneista tuli puuarkuissa kotiin ja haudattiin kotiseurakunnan multiin. Osa haudattiin taistelupaikoille, mutta vielä oli niitäkin, joiden kohtalo jäi avoimeksi. Näin kävi myöskin Eeva-Liisalle. Hän joutui odottamaan isäänsä pitkään. Ja näin me tiedämme, joidenkin kohtalo on selvinnyt vasta viime aikoina. Tänä vuonna Nummen alueseurakunnassa on toimitettu 2 sankarivainajan siunaustilaisuutta, kun heidät on tuotu takaisin kotiin. Katsoessamme menneisyyteen näemme monia erilaisia elämäntarinoita. Viime vuonna me vietimme itsenäisyytemme 100-vuotisjuhlaa. Tänä vuonna olemme käyneet lävitse itsenäisen Suomen alkutaipaleen syviä haavoja. Yhä edelleen meillä on tarve käydä myös tätä historiamme osuutta tutkia. Toivottavasti me nykyisen sukupolven ihmiset osaisimme oppia näistä tapahtumista sen, että pystyisimme rakentamaan yhteistä tulevaisuutta. Menneet sukupolvet kaikesta huolimatta osasivat, ja sen seurauksena me saamme elää itsenäisessä Suomessa. Ihmisen arvo näkyi kansakuntamme kohtalon hetkinä kauan sitten. Vähäinenkin viisaus löysi sijansa. Kunkin lahjoja tarvittiin. Jokaiselle oli oma paikkansa. Ihmisen arvo näkyy myös tänään. Me tarjoamme yhteisillä päätöksillämme yhtäläiset kouluttautumismahdollisuudet jokaiselle lapselle ja nuorelle. Olinpa tämän lähtökohta sitten mikä tahansa. Näin saamme pienen kansamme kyvyt parhaiten yhteiseen käyttöön ja rakennamme parasta mahdollista tulevaisuutta. Toteutuneesta hyvästä me saamme kiittää menneitä sukupolvia, tänään erityisesti niitä suomalaisia naisia ja miehiä, jotka uhrasivat parhaimman nuoruutensa kohtalomme vuosina isänmaamme puolustamiseen. Tänään muistamme ja kunnioitamme täällä Pyhän Laurin kirkkomaalle kätkettyjä sankarivainajia, mutta myös heidän läheisiään ja perheitään. Täällä lepäävät miehet antoivat kaikkein arvokkaimpansa elämänsä kansakuntamme raskaimpina vuosina. Heidän kohtalonsa on sidottu tämän päivän hyvinvointimme ja yhteiskuntajärjestykseen. Toivon, että osaamme pitää arvossa toinen toisiamme myös tulevaisuudessa, että voimme nähdä toinen toisissamme Jumalan kuvan, korvaamattoman arvokkaan ihmisen. Jos näin on, uskon kansamme menestyvän. Se antaa meille täyden syyn juhlia tänään Suomen 101-vuotista itsenäisyyttä. Rukoilkaa. Kaikkivaltias ikuinen Jumala, sinä olet asettanut meidät viljelemään ja varjelemaan tätä kaunista maata. Auta meitä käyttämään oikein lahjoisi, että voisimme nauttia yhdessä tulevien sukupolvien kanssa puhtaasta maasta, vedestä ja ilmasta. Täytä meidät rauhan, yksimielisyyden ja rakkauden hengellä. Varjele kateudelta, katkeruudelta ja vihalta. Tätä me rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Seuraavaksi laulamme yhteisvirtenä virren 377, siitä ensimmäinen ja 3 säkeistö. Oh.
kummu kansa, sun kuusiesi kuiskina, kun sä käy.